Tietojärjestelmätieteen opinto- ja urapolkuja. Oppimistehtävä syksy 2013. Valitsimme esiteltäväksi 4 mielestämme keskeisintä ja kiinnostavinta ammattia. Nämä ammatit ovat ohjelmoija, projektipäällikkö, tietoturvapäällikkö ja IT-arkkitehti. Aloitetaan esittelemällä hieman ohjelmoijan työtä. Kyseessä on teknisesti vaativa, vaikkakin niin sanotusti perustyö, jota tarvitaan lähes jokaisessa IT-projektissa. Ohjelmoijalta vaaditaan järjestelmällisyyttä ja loogista päättelykykyä. Lisäksi ammatillisia vaatimuksia ovat tietenkin ohjelmointiosaaminen sekä järjestelmä- ja tietokantaosaaminen. Tämä työ on hyvin itsenäistä työtä, mutta onnistunut projekti vaatii myös ohjelmoijalta projektiryhmän sisäistä kommunikaatiotaitoa. Seuraavaksi ammatiksemme valitsimme projektipäällikön. Hän on henkilö, joka jokaisessa projektissa on vastuussa nimenomaan koko projektista ja sen onnistumisesta. Tämä tehtävä vaatii huomattavasti enemmän sosiaalisia taitoja kuin ohjelmoijan työ ja lisäksi on omattava myös hyvät esimiestaidot. Projektipäälliköltä odotetaan sekä teknistä että liiketoiminnallista osaamista, sillä hän useimmiten toimii tärkeänä linkkinä asiakkaan ja projektiryhmän välillä, joten hänen on hallittava molempia puolia. Edellä mainitusta seikoista johtuenkin vaaditaan projektipäälliköltä myös organisointikykyä, kokonaisuuden hahmottamista sekä niin sanottua pelisilmää vuorovaikutustilanteissa. Tietoturvapäällikön nostimme 3. osittain johtuen tietoturvan ja siihen liittyvien asioiden viime aikoina saamasta mediahuomiosta. Tietoturvapäälliköllä on vaativa työ ja suuri vastuu. Kyseiseen ammattiin halajavan tulee olla hyvin kiinnostunut alasta ja kykenevä pysymään ajan tasalla koko ajan muuttuvassa toimintaympäristössä. Ammatilliset vaatimukset ovat hyvin paljon samoja kuin projektipäälliköllä esimiestaitojen osalta, mutta tietoturvapäälliköltä vaaditaan syvempää tietoteknistä osaamista sekä nopeaa reagointikykyä kriisitilanteissa. Hyvä on omata myös hyvät kommunikointi- ja esiintymistaidot, joista on hyötyä muun muassa koulutustilanteissa. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä listallamme on IT-arkkitehti. Tämä ammatti on vaativa, sillä siinä tulee ymmärtää asiakkaiden tarpeet ohjelmistolle, vaikkeivat he itse aina kovin hyvin itsekään niitä tiedä. IT-arkkitehdiltä vaaditaan hyviä sosiaalisia taitoja, tuleehan hänen kommunikoida sekä asiakkaiden että kehittäjien kanssa, vieden viestiä ymmärrettävästi suuntaan ja toiseen. Hänen tulee siis ymmärtää asiakkaiden tiedostetut että tiedostamattomat tarpeet sekä omata tarpeeksi teknistä tietämystä, jotta ymmärtää, mikä on mahdollista ja mikä mahdotonta. Ja selvitäkseen asiakkaiden ja kehittäjien välisessä aallokossa on ensisijaisen tärkeää, että IT-arkkitehti omaa hyvän kommunikointikyvyn ja tieto välittyy osapuolelta toiselle. Yhteenvetona siis. Monet IT-alan ammatit vaativat paljon sosiaalisia taitoja teknisen osaamisen lisäksi. Esittelemissämme ammateissa korostuukin erityisesti projektiosaaminen ja johtajuustaito, joita lähes jokaisessa IT-projektissa tarvitaan. Ja kuten jo aiemmin huomattiin, IT-alan tehtävien rajaaminen saattaa toisinaan olla hyvin hankalaa, sillä yksi työnimike voi sisältää useitakin rooleja. Toivottavasti osasimme edes hieman valoittaa meidän mielestämme mielenkiintoisen ammattien sisältöä teille. Kiitos mielenkiinnostanne.